Tervehdys taas kaikille. Oletteko te ikinä kelannut, että vaihdetaan Euroopan valuuttaaksi bitcoinit? Sitten niiden arvo raketoisi, kun niin moni ihminen käyttäisi niitä ja meistä kaikista tulisi rikkaita. Sitten me ostettaisiin poliiseille kunnon superautoja, laitettais niihin suksiboksi katolle ja kunnon lisävalo keulaan. Ja sitten niitä karkuun saisi ajaa. Sitten me laitettais niihin poliisiautoihin kunnon kamerat ja sitten julkaistaan YouTubeen takaa jo videoita, jotka varmasti sais miljoonia näyttökertoja. Kuka nyt ei haluaisi katsoa, kun arsikoittaa 50cc-skootterilla vetää karkuun jotain M3 tai GTR? Vastaan. Joo, mutta tää ei liittynyt tähän videoon mitenkään. Tää oli vaan mun eeppinen voimafantasia. Lidle petsop videot on huonoja, että jos sä oot tyttö ja sä oot joskus kattonut tai tehnyt LPS-videot, niin no ketä mä huijaan. Ei kukaan tyttö katso tätä. Tää koko eka minuutti ei liittynyt tähän videoon mitenkään. Mutta kuitenkin. Tänään mä viihdytän teitä seuraavat pari minuuttia, sillä välin kun sä syöt tai käyt paskalla tai venaat, että koulu alkaa, käymällä läpi DM-viestejä, joita te ootte pistänyt mulle Instagramissa. Uhu. Nyt nukkumaan. Moi Jussu, onko sulla hiuskarvan pää? Mä en kyllä yhtään tiedä, mitä hiuskarvan pää meinaa, mutta kyllä mulla ainakin on hiuksia kautta karvoja päässä, ainakin toistaiseksi. Mikä oli syy minun bannin sinun Discord-servulla? Aika paha sanoa, kun mä en tiedä mutta esimerkiksi Anttubot välillä vaan antaa randomisti ihmisille bännejä. Se on niinku ominaisuus kai. Se on vaan tekoäly, se saattaa vaan randomisti sanoa, että bän Jusu ja sit Jusu saa bännit. Sitten saat oot saattanut myös saada joltain moderaattorilta mielivalta bännit, jossa vaikka sanot Jones Megistä tai sulla on eri mielipide kuin heille. Mutta onneksi kaikki bännit kristityllä rukouskerholla on turhia ja vain parin päivän pituisia. Onko sulla myydä pari huumeja silleen veli mä tarviin hirveet niksat bro? Totta kai Jusun katsojalle aina yksi huume löytyy. Olenhan minä kenties Valkeakosken tunnetuin Pablo Escobar. Tässä jääpä vaan kysyy haastattelu XDDD. Tässä mua tosiaan pyydetään johonkin raha-aiheeseen haastatteluun. Mutta kuten jo edellisestä kysymyksestä kuulette, niin meitsi on Pablo Escobar. Eli meitsi myy huume ja sit mä oon tosi rahoissa ja niin edelleen. Sitähän ei voi julkisesti huudella, joten pidetään tämä meidän välisenä salaisuutena. Kuva kirjoitusvälineestä. Kyllä ihmiset on julmia eläimiä, kun keksii toisilleen mitä luovempia tapoja tuottaa kipua. Niin kuin kuka ihme menisi tommoseen laitteeseen puhumattakaan kuntosalista tai muustakaan hyötyliikunnasta. Ei kukaan tervejärkinen ihminen halua elää terveellisesti ja yli 30-vuotiaaksi. Aika kringe, jos sä harkitset liikuntaa epäironisesti. Miss meet? Himas koneel niin kuin aina ennenkin. Siis tässä oli kaikki DM-viestit, mitä Instagram mulle näyttää. Tietysti siinä joukossa oli jotain, jotka ei videolla luikahda, mutta tää nyt on jo aika säälittävää. Mun mielestä sun pitäisi ottaa mun Instagram haltuun ja käydä pistämässä mulle joku eeppinen läppä. Jos haluat, että mä videotan sua pari-kolme minuuttia joskus tulevaisuudessakin, niin kannattaa tilata mun kanava ja tykätä videosta. Ehkä seuraava video olisi jopa hieman pidempi. Näin nyt menee. Vuokrataan äh, vaatekaappi äh, 50E6. Vuokraan kuuluu 250 meganen netti. Ja sit meitsi tunkee tästä ovenalta sulle voileivän aina silloin tällä. Et tota.